No niin, eiku arrivederci vaan kaikille. Tuossa pohdiskeli pitkän tovin, että netti on pullollaan kaikennäköisiä ruoanlaittovideoita tuolla erämassakin, että pitäisikö sitä sormensa sotkea moisseen touhuun, mutta aikani siinä kun sitten toki pyöritteli ajatusta, niin mietin, että tokkopa tuossa nyt mitään häviääkään, niin pitäisikö sitä sitten lähteä kokeilemaan. Kerranhan se vaan kirpassa. No, ei mitään, lähdetään kahtomaan. Mitä siitä sitten tuli, niin kahdellaan. Eli jakson nimi on totta kai Makumatkalla lähimetässä. Ja metässä totta kai kun kuljettaa, niin pyrittää ensisijaisesti tietenkin löytämään metästä niitä antimia, mistä voi ja sitten kasata se päiväannos. Ja nyt totta kai esimerkiksi tämmöiset risuutin näistä sapi eri omasta tavaraa tuommoiseen tämän päivän ruokkaan, mitä olin miettinyt, niin keräilin niitä sitten tuossa matkan varrella. Katsotaan myöhemmin vähän, mitä niistä saa tehtyä. Ja tähän heti perään pari varoittavaa esimerkkiä, vaikka tuolla erämaassa aina nälkäkuoleman partaalla mennäänkin, niin pitää aina pikkusen kahtoa aina etteensä, että mitä sitä sieltä sitten kerevää, niin hyvin äkkiähän sitä sotkee tämmöisenkin johonkin elektrolyyttijuomaan, mikä on kaatunut maahan, mutta en minä nyt lähtisi ensimmäisenä poimimaan. Ja tää kuivalihan näköinen tai kuivalihan muistuttava tavara, niin jättäisi ensimmäisenä, niin ehkä keräämättä kuitenkin, mutta totta kai meikäläisen tapaiset, niin survivalistit pystyy sitten aistien perusteella aika paljon tuolla tulkitemaan, että mitä kannattaa kerätä ja mitä sitten kannattaa ehkä jättää poikki. No niin, lähdetään katsomaan, että mitä niistä oksista, niin tämmöisillä pitkillä vedoilla päällimmäinen kuori siitä, niin saadaan sitä pintaa vähän siltä vaaleammaksi ja pikkusen miellyttävämmän näköiseksi sitten laittaa tuonne kattilan muiden joukkoon. Niin tuolla tavalla otetaan vähän siistiksi kuorta tuosta, niin alakkaa näyttää jo syötävälle. Eikö juu? Siinäpä sitä alakkaakin olla sitten jo pikkusen esillä. Niin siitä ei kun keitokseen ja ääntä kohti. Ja tottahan sitä sitten tarvii ja senkin roteiinin lähteä. Ja kyllähän minä tietysti erämiehenä haistin, että jotakin kanalintuja on lähimailla ja lähdin sitten ottamaan vähän selvää. No, niiden kohdalta sanottakoon, että oli lauma jotta rotakanoja, niin arvelin, että liha ei ole syömäkelpoista, niin jätin ne sitten luottoon vaan. Eteni siinä sitten kuitenkin jonkun aikaa ja olisiko semmoisen 3 varttia tätä tahtia mennyt. Ja sainkin siitä sitten ihan kivan broileri sitten matka. Ja eipähän siinä sitten tietysti muutama käden heilautus ja tiukka ojennus, niin siitä sitten pattaa ja paloiksi niin sanotusti. Siinä vielä oli tää broileri käpälen jälkeen vähän mallasi tuon oman. Ihan tuhdin kokoinen oli. Sitten vähän lunta arveli sulatelle, että saapi noita keitoksia sitten paremmin tehty, niin laitteli siinä sitten erätulet tulemaan ja kävi hakemassa tuosta vähän matkan päästä sitten puhtaa sutjakkaa. Semmoista, että välttää keittämistä moiselle kulkijalle, niin sai siihen sitten tulille lämpenemään. No joo, eipähän siinä sitten. Totta kai sitä aina näihin keitoksiin jotakin vihreätä ja väriä tarvii, niin
meikäläinen ehtii aina luonnosta ensisijaisesti aina jotakin, mitä sitten voi hyödyntää hyvin sitten näissä eri ruuissa. Luonnossakin on Suomessa aika paljon antimia, mitä voi sitten käyttää. Käyttää kyllä ihan hyvin, saa vähän suutuntumaa ja väriä ja makua sitten hyvin, niin ihan kivat ainekset tälläkin kertaa. Niin vähän proteiinin kylkeen ja noin poispäin, niin vaihtelua. Semmosia. No itse asiassa tällä kertaa löytyikin ihan hyvät särpimet, että tuommoista niinku villipaprikkaa ja parsakallia, mitä siinä nyt oli sitten, niin löytyi. Ja tässä nyt sitten näitä oksista kuorittu, että hiemanhan näissä on tämmönen pastavivahe, mutta ihan kiva maku kuitenkin. Siihen vähän välläytin sitten kasviksille teriyaki-kastiketta, niin saa vähän makua sitten elämään siihen. Vaikka onhan ne maukkaita Suomen kasvikset muutenkin jo ennakkoon. No joo, sittenpä kun lihat käsittelyn jälkeen pannulle lämpimään ja saadaan vähän sitten väriä pintaa, ei viitit tulla ihan kovin raakana saatikka mediumina näitä broileria sitten suuhun laittaa, niin pyöräytyi sitten vähän tuohon trangialle sitä vielä, niin ihan kivasti sai sillä tavalla kaikki kalvot ja ylimääräiset tuosta poistettua, niin ihanhan tuosta tuli syötävän näköistä. Jahka vielä maltto kypsentää, niin vähän maustetta laittaa. Ja yksi hyvä tietysti aina on tää perinteinen valkosipuli, mitä itse laitoin tähänkin. Ja tykkään tällä itse käsipelillä kuori ja pilkkoa sitten nämä valkosipulit aina, niin ei tarvii veistä vaivata, kun alkaa valkosipulia kaivata, niin kuin vanha sananlasku sanoo. Niin tää on ihan näppärä tämmönen, voin suositella muillekin kyllä, niin ihan kätevästi tulee tuossa lauvalla. Sitten ei kun sekkaa vaan. Pikkusen vielä sitten laitoin hyvää makua antamaan soijakastiketta tuohon, niin ei tarvii erikseen mitään suolia sinne, suolahommia, niin sotkee. Ja siitä kun pistetään sitten homma sekaisin, niin alkaa pikkuhiljaa lihoa myöten olla suun myötästä tää homma vaan. Eipähän se ihan siihen vielä jäänyt tietenkään. Pitihän ne saada ainekset vielä kassaan, niin jatkettahan siitä sitten pikaisesti. No niin, eli tän näköistä soppoahan tästä tällä kertaa tuli. Ja niin kuin kuvasta nähdään, niin on sitä tullut, jos jonnin näköistä soppoa elämänsä aikana hämmennetty, niin kätevästihän se käypi tämäkin homma sitten. Niin pikkusen siihen vielä muodon vuoksi ja makuun antamalla laitan sweet chili kastiketta sitten perään, niin saapi vielä siitä pikkusen lisävivahetta, niin ai että, ei kun ääntä kohti. Ja totta kai pienet tämmöiset muodolliset hämmennetelyt vielä, niin on kivempi sitten syödä, kun on maut sotketunut kunnolla. No niin, en tiedä sitten pättääkö vanha sanonta, että mieluummin syöpi kuin se lekkänsä ottaisi, mutta kyllähän tuo nyt ihan näille kokkastaajolle tuommoiseksi retkieväksi ja luonnonantimiksi, niin ihan hyvä. No niin, semmoista tällä kertaa ja katsotaan, jos tästä ruoasta hengissä selviää, niin saattaa olla, että tullaan tehtyä joskus toistekin. Ehkä jotta eri ruokkoa sitten ensi kerralla. Kahdellaan mitä sitä keksis. Ei kun arrivederci.